Thaimaa. Tämä on todella hengellinen maa. Täällä jokainen nurkka tuntuu olevan pyhitetty jollekin. On kymmeniä jumalia ja lukemattomia henkiä, joita kunnioitetaan päivittäin ja joilta etsitään elämään siunauksia ja ohjausta. Miksi vuosisatojen lähetystyöstä huolimatta vain noin prosentti thaimaalaisista on kristittyjä? Yksi syy on Thaimaan buddhalaisuuden suvaitsevaisen synkretistinen luonne. Täällä ollaan valmiita lisäämään jumalia, ei korvaamaan niitä. Tämän buddhalaisen maailmankuvan ymmärtäminen on tärkeää thailaisten saavuttamisessa Jeesukselle. Heidän tapansa nähdä maailma, elämä ja kuolema poikkeaa niin radikaalisti meidän länsimaisesta maailmankuvasta. Moikka, mä oon Johannes Maliranta. Mä teen Thaimaassa lähetystyötä, johon Jumala on valmistellut mua koko mun elämän. Mun kutsu kumpuaa mun syvästä rakkaudesta Jeesukseen. Jeesus on mun pelastus, mun elämä ja mun loppumaton ilon ja rakkauden lähde. Mä haluan, että myös muut voi löytää saman. Jumala valmisteli mua työhönsä Thaimaassa jo ennen kuin olin edes antautunut Jeesukselle. Mä vietin nimittäin yli 8 vuotta mun vanhasta elämästä thailaisten kanssa ja harjoitin itse buddhalaisuutta vuosien ajan. Nämä kokemukset auttaa mua nyt ymmärtämään buddhalaista maailmankuvaa ja miten evankeliumi kannattaa heille viestiä. Mä voin oman elämän kautta todistaa buddhalaisia puhuttelevasti siitä, miksi Jeesus todella on ainut tie pelastukseen. Täällä Bangkokissa mä oon osa suomalais-thailaista tiimiä, joka istutti uuden seurakunnan Israpabin alueelle alkuvuodesta 2025. Me järjestetään viikoittain jumalanpalveluksia ja rukouskokouksia sekä kohdataan alueen ihmisiä kadulla evankeliumilla ja todistuksilla Jeesuksesta. Mulla on ollut myös suuri ilo antaa mun ammatillinen osaamiseni Jumalan käyttöön täällä. Mä oon palvelumuotoilun ja liiketoimintajohtamisen sekä markkinoinnin ammattilainen. Mä autan thailaisia kristillisiä järjestöjä ja yrityksiä toimimaan tehokkaammin, saavuttamaan laajempia yleisöjä sekä palvelemaan ihmisiä entistä paremmin, vähistä varoistaan huolimatta. Nyt on Thaimaan aika saada kuulla Jeesuksen pelastuksen ilosanoma. Tämä työ Thaimaassa on kuitenkin täysin lahjoitusten varassa, joten siksi sullakin on mahdollisuus lähteä tähän mukaan nyt kumppaniksi. Kysy Jumalalta rukouksessa, kutsuisiko hän sua tähän mukaan taloudellisena tukijana. Tämä työ tarvii myös paljon esirukoilijoita, joten mä kutsun sut mukaan myös meidän esirukousjoukkoihin. Lue lisää nettisivuilta.